Tässä on nyt tämmönen välipala. Tommonen ja sitten vähän pekonia, joka on vähän kärtsennyt ja mehua ja maitoa ja kahvia. Konsta on sen verran ahne, että siinä on syönyt jo. Siinä oli tämmösiä raakalihapullia. Käydä kysymys mielipidettä. No ei tullut vissiin nälkäiseksi, kun tommonen on edellä. Joo, no. Konstalla on vähän nälkeä, se on vihainen. Sillä on vähän nälkeä, se on vihainen. Mutta maistellaan me. Joo. Jep. No. Jep. No. Kahvi on vielä ihan valmista, niin maistellaan sitä kohtaa, mutta kyllä se nyt on 5/5 vai mitä Konsta? Vai mitä Konsta? Onko 5/5? Taitaa olla. Onko? Miltä maistuu puhelimen kuori? Onko 5/5?